Joo, kiitos tästä mahdollisuudesta käyttää lyhyt puheenvuoro. Ja nimenomaan siitä, tästä otsikosta, joka palauttaa meidät tähän, ihan tähän koko seminaarin aiheeseen. Eli paljon palveluja käyttävät asiakkaat ja niiden valinnanvapaus. Ja mä lähdin miettimään tätä asiaa siitä näkökulmasta, mitä tuossa meidän yhdessä tutkimuskunnassa Oulussa toteutetussa tutkimuksessa selvitettiin, ja siitä poimin muutamia asioita. Ensinnäkin valtaosa väestöstä arvostaa terveyspalveluissa hyvää saatavuutta. Ja noin 90% väestöstä ei juuri hyödy siitä integraatiosta. Ne haluaa saada nopeasti ja pian palvelua ja ovat palvelujen käyttäjiä, jotka käyttävät hyvin harvoin sitä palvelua ja yleensä vain yhden vaivan hoitamiseksi. Toisaalta monisairaala-asiakkailla on tärkeää, niille on tärkeää pysyvä hoitosuhde ja hoitavan henkilöstön yhteistyö yli ammattirajojen. Ja näitä on siis noin 10% ja noin 81% kustannuksista, eli heitä todella hoidetaan monella tavalla, niin kertyy, sote-kustannuksia kertyy heidän palveluistaan. Tätä pysyvää hoitosuhdetta ja hoitavan henkilöstön yhteistyötä voidaan hyödyntää nimenomaan tämän integraatiossa. Eli tässä nyt voisi ajatella, että nimenomaan nämä monisairaat tarvitsevat tätä integraatioa. Ja sitten muutamia asioita ihan lyhyesti siitä meidän tutkimuksesta. Ensinnäkin ollaan kysytty sitä, että kuinka tärkeänä pidetään näitä lainsäätämien niin kuin suomia oikeuksia. Ja tämä on nimenomaan väestöltä tuolla ostoskeskuksissa kysyttyä tietoa. Ja siellä nimenomaan tämä valita terveydenhuollon ammattihenkilö, niin sitä pidettiin nimenomaan tärkeimpänä. Ja toinen nimenomaan väestöltä kysytty tieto on se, että kuinka tärkeänä pidetään niin kuin eri asioita siinä hoidossa. Ja hoidon laatu ja turvallisuus nousee keskeisemmäksi. Ja nyt tässä väestön osassa, joka nyt edustaa tätä Kainuuta, eli meidän yhtä näistä tutkimuskunnista, niin suuri osa näistä vastaajista oli aika iäkkäitä jo vastaajia. Ja silloin nämä kaksi asiaa nousee sieltä keskeisemmäksi. Ja tukee nimenomaan tätä integraatioajatusta. No sitten tämmöisiä valinnanvapauteen liittyviä väittämiä, joita tuossakin oli, nämä on esitetty perusterveydenhuollon työntekijöille ja erikoissairaanhoidon lääkäreille. Siinä nousee esille, että käsitys, että asiakkaan valinnanvapaus nimenomaan lisää tätä asiakaslähtöisyyttä. Eli taas sitä erityisesti, missä tarvitaan, mikä liittyy tähän hoidon valinnanvapauteen ja sitten tähän hoidon integraatioon. Ja sitten vielä tällainen toinen asia, mikä kuuluu näihin kielteisiin väittämiin, eli siinä nousee esille, että nimenomaan vastaajat ovat pitäneet, noin 31% vastaajista on pitänyt, että valinnanvapaus lisää kansalaisten eriarvoisuutta. Eli se asiakaslähtöisyyden lisääntyminen niin, ja mikä valinnanvapaus tuo mukanaan, niin se on tärkeä asia. Mutta ehkä sitten semmoisena viimeisenä tärkeänä asiana haluan nostaa, että semmoiseen kysymykseen nimenomaan nämä perusterveydenhuollon työntekijät, erikoissairaanhoidon lääkärit, 38% oli sitä mieltä, että heillä on riittävästi tietoa voidakseen ohjata asiakkaita valintojen tekemisessä. Eli haastetta riittää.